Moikka! Mä haluaisin puhua tästä mun ekasta päivästä koulussa. Meillä aivan ihana kävellä. Koska mullahan meni tää jalka. No, kuitenkin siihen tapahtui jotain. Ja siitä, että tänään on keskiviikko 22.5. Ja se oli mun ensimmäinen koulupäivä näillä käveillä. Syy siihen, että tää on eka koulupäivä, on se, että mulla ei oo muuten koulukyytiä. Ja mä en yleensä tarttekaan, koska mä asutaan niin lähellä koulua. Sori, mulla tuli nälkä. Niin, että mä asun niin lähellä koulua, niin mä en yleensä tartte. Mä en oo siis yhtään tottunut. Maanantaina mä menin tonne pysäkille. Sitten niinku ootin siinä vähän. Ties mä näin semmosen bussin, valkoisen bussin meidän ohi mun silleen. Menikö se niinku mun kyytiin? Mä sanoin nopeasti kysynyt moi mä en pääse ehkä niinku kouluun, koska mun kyyti meni just tässä niinku ohi, se ei ottanut mun kyytiin. Niin? Niin, et se ei ottanut mun kyytiin ja niin se ei ottanut mun kyytiin ja mulla ei mitään muuta kyytiä kuin äitille niinku töihin. Lähti töihin aikaisin. Niin mulla loppui ihan just saalta, mä en pysty enää nyt niinku soittaa. Ja mitä mä teen? Et sanot vaan opettajalle, että mä en tuu. Okei. Sitten mä näin semmosen mustan niinku bussin, se tuli mun viereen. Ja hän oli okei, no niin, hienoa. Mä pääsin kouluun. Hei, tolleen, että jes. Okei, jes. Kuka nyt haluis niinku oikein innoisen, jee, niinku mä pääsin kouluun ja vähän kivaa. Jota mä sitten soitin niinku ystävälle, että hei, no älä sanokaan mitä se opettaja, kun tässä nyt tuli just mun tyyti. Mä niinku jätän puhelimen niinku tälleen niinku kätelille. Mä rupean kävelemään saavalla. Ja sitten siitä niinku ovesta tulee semmonen 2 isoa miestä. Ja se VTF. Ja mä sanoin ihan samaa. Vai ihan normaali, että koulutaksista tulee 2 isoa miestä. Näin sitä kohti, mun silleen, haa! Tulee niin. Ja sitten se vaan tyyppi katsoi mun silleen, laittoi sen oven kiinni, sitten lähti pois. Sitten mä oon silleen, sori, sanonpa sille opettajalle, että mä en tuu. Tiisminen, tässä on ihan samalla tavalla, tismalleen samalla tavalla, paitsi se ystävä. Oli mun kanssa tuolla pysäkillä, puhuttiin, ja se ite näki, kun se meni siitä ohi silleen. Se oli tosi ärsyttävää. Mistä mun ois pitänyt tietää, että mun pitää odottaa semmoista itse iso linja-auto. Mistä mun ois pitänyt tietää, kun mulle sanottu? Mä oon tänään vaan niinku tajusin, että joo. Mäpäs odotan niinku vähän aikaa, niinku enemmän aikaa tossa. Nom, hyvä. Terveellistä. Mitä mun pitäis? Niin, sitten myös sitä asiasta mä oon tehnyt jo toista videota, mutta elikkä mä oon tehnyt jo toista videota. Se oli mun eka niin se otsikko oli eka vloggaus. Mä en niinku ihan
niinku kehannut jättää sitä siihen, koska mun ystävät kuitenkin katsoo sitä ja se oli aika nolla. Mua väsytti tai mulla oli joku ongelma. Anteeksi, aina mulla on joku ongelma, mutta mulla oli harvinaisen iso ongelma. Mm. Mä sanon tän siksi, että ihmettele. Mä nyt selitä, minkälainen mä on, koska siinä ekassa videossa kuitenkin mä selitin. Ja siinä kyllä huomasi, että minkälainen mä oon ja minkälainen luonne mulla on. Okei, eli mä oon semmonen aika pirteä. Yleensä aika positiivinen. Mä tykkään väristä violetti. Mulla on kato violetti toppikin. Joo. Mulla on semmonen koira, Sihu. Se on tämmönen. Se on ihana. Se on ihana. Ja semmonen sekartunen kissa. Mut se on tosi ihana kanssa. Se on nyt, onko se nyt 4-vuotias? Um, aika tärkeää on se, että mä oon niinku ottanut Amerikasta Suomeen. Siis mä oon amerikkalainen. Kansalaisuudeltani oon amerikkalainen. Mä oon syntynyt Floridassa. Ja... Okei, muutin tän 3-vuotiaana. Ja 2-vuotiaana mä taisin asua pari kuukautta Nitsassa, Ranskassa. Ja mä en muista sitä paljon mitään, koska mä olin kuitenkin semmonen pieni. Joku soittaa Skypessä mulle. Antaa olla. Otti niin paljon tärkeimpiä. Um, mun lempikukka on ruusu. Elikkä jos haluat ostaa mulle kukkia, niin kannattaa ottaa ruusuja. Jotkut saattaa ihmetellä, että onko nämä mun luonnolliset hiukset, eli siis luonnollinen väri. Joo, on. En oo värjännyt. Mä nyt sanon tän tässä, koska se on ihan pakollinen tieto. Mut siis, koska multa kysytään aika usein, että onko oikeesti nää sun luonnolliset, niinku luonnonväriset hiukset. Joo. Mä en keksinyt mitään. Joo, mutta laittakaa mulle videolla, laittakaa mulle niinku kysymyksiä, että mitä haluatte tietää. Ja tuommoisia kysymyksiä, että niinku videoehdotuksia ja semmosia. Okei, ootte ihania. Moikka!